Rauhan terve. Mä menisin puhua uskosta ja uskovaisista. Se on jännä, että puhutaan kristin uskosta ja meitä kutsutaan uskovaisiksi. Että minkä takia tämä usko on niin tavattoman tärkeä asia tässä kaiken keskellä? Että mikä on sitten eroa vielä tämmöisen, kun ajatellaan niin kuin kristitty ja uskovainen, niin onko niillä eroa? Ja Johanneksen evankeliumin 20. luku. Me lähdetään sieltä, Jeesus sanoo tästä uskovaisesta jotakin siellä. Johannes 20 ja mä otan tuolta jakeesta 27. Täällä Jeesus on noussut kuolleista ja hän ilmestyy siellä. Ja täältä hän sanoo, täällä jakeessa 27 kirjoittaa, sitten hän sanoi Tuomaalle, ojenna sormesi tänne ja katso minun käsiäni ja ojenna kätesi ja pistä se minun kylkeeni. Äläkä ole epäuskoinen, vaan uskovainen. Tuomas vastasi ja sanoi hänelle, minun Herrani ja minun Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sen tähden, että minut näit, sinä uskot. Autuat ne, jotka eivät näe ja kuitenkin uskovat. Ja tässä tästä uskosta Jeesus tuo jo tässä, ja se on tavattoman monta kertaa, tämä usko. Ja tämä eroaa kaikista maailman uskonnoista ja uskomusliikkeistä, niin tämä meidän usko Jeesukseen. Että meidät on pelastettu uskon kautta. Se on aivan jotakin erilaista, ja se on meidän ulkoa päin tuotava tämä evankeliumi. Ja tämähän kadotettiin kristikunnan historiassakin. Tuli pimeä keskiajat ja tämä oppi, että me uskosta pelastumme, niin se oli täysin kadotettu. Ja ikään kuin tämä maailman ruhtinas oli sen pimentänyt niin, että tarvittiin uskon puhdistus, jonka jälkeen sitten Martti Lutteri ja Zwingli ja Calvin ja muutamia muita, joille avautui jälleen tämä, että me pelastumme uskosta. Mutta tämä on semmoinen, mä sanoisin, suuri aarre, joka halutaan tänä päivänä tuhota ja viedä. Niin kuin Jeesus siellä sanoo, että kun hän tulee maan päälle, nämä profeetalliset sanat, että löytäneekö hän ihmisen poika usko. Siis uskonnollisuutta tulee löytymään runsaasti. Tiesä Raamattu kuvaa, että lopuajan ihmistä tuleekin hyvinkin ylihengellisiä. Siellä on väärää profeettaa, saa suuria ihmeitä aikaiseksi, tulee vääriä kristuksia ja niin edelleen. Suuria yliluonnollisia asioita, henkisiä asioita ja tämmöisiä erilaista. Nyt-eitsiläistäkin oppia tulee ja kaikilla se virtauksia, mutta tämä usko, raamatullinen usko, niin se on semmoinen, että jopa meidän Herramme Jeesus, joka on uskon alaka ja sen uskon lähde ja uskon ydin, ja kiitos Jumalle myös se täyttäjä, niin hän esittää kysymyksen, että löytyykö hän ketään uskovaista, kun hän tulee maan päälle. Tähän siis lopuaikana tulee suuri taistelu tätä uskoa vastaan. Ja tämä näkyy siinä meilläkin jo tässä ajassa. Tätä uskoa haastetaan ja myös ei sillä lailla haasteta ainoastaan, että kyseenalaistetaan, että onko se totta. On paljon kyllä tämmöisiä epäileviä Tuomaksia, jotka on ruvennut epäilemään kokonaan uskon totuutta. Ja Raamattu sanoo, että moniaat luopuvat uskosta lopuaikana. Mutta sitten ne on paljon semmoista, että tulee uskonnolliseksi ihminen. Rupiaa tulee tämmöinen tekojen uskontua ja voidaan sanoa, että tänä päivänä niin ketut on päästetty häkeistä, mutta ihmiset on laitettu kuin virikehäkkeihin, kanaloihin. Tämän päivän ihminen se on hirviän kahalittu, se on ahdistettu, sillä on hirviänä vaatimuksia, sinun pitää tehdä näin, sinun pitää kasvattaa noin perheen, sinun pitää mennä sinne, sinulla pitää olla tämä harrastus, sinulla pitää olla tuommoinen elämä, sinun pitää olla tämän näköinen ja niin edelleen. Tämä käskyjen maailma on tänä päivänä valtava määrä. Ja minullekin tulee monia kysymyksiä. Ihan tässä pari päivää sittenkin eräs, mulla oikein tuli kyyneleet silmällä, oli niin semmoinen koskettava tarina eräällä veljellä sitten. Vielä nuori mies siinä ja hän kertoi sitä omasta ahdistuksestaan. Ja monet on menneet niin kuin semmoiseen epäileväille tilalle, vaikka ollut kymmeniäkin vuosia uskossa, että onkohan minä edes pelastuksessa. Ja riittääkö se usko? Ja minä koen itteni niin syntiseksi ja pieneksi, että onko minä edes pelastuksessa. Ja monet pinnistelee ja palaa loppuun tässä uskon kilivoittelussa. Ja mä haluan tämmöisen paikan tähän avata toista korintolaiskirjeen
neljännestä luvusta. Paavali kirjoittaa täällä, joka oli todella semmoinen uskon apostoli tässä, niin hän kirjoittaa täällä toinen korintolaiskirjeen neljännessä luvussa, mä otan sieltä jakeesta, no otetaan tuosta jakeesta 13. Mutta koska meillä on sama uskon henki, niin kuin on kirjoittu, minä uskon, sen tähden minä puhun, niin mekin uskomme ja sen tähden me myös puhumme. Huomaa siis, mitä usko saa meissä aikaan. Se saa meidän suunkin avautuun ja tulee se kiitos Herralle ja Jeesus on minun Herrani. Mutta se usko saa tämmöistä aikaa ja huomaa, että pyhän henkeä niin kuvataan uskohengeksi. Mä tuon tuohon kohta sitä väärästä uskosta, mitä on tänä päivänä paljon, taikauskostakin. Mutta tämä pyhä henki, niin hän on uskon henki. Ja siellä missä on täynnä, niin kuin Stefanuksesta sanotaan, että hän oli täynnä pyhä henkeä, oli täynnä uskoa ja viisautta. Ja me tarvitaan tässä vaikeassa ajassa uskoa, koska meidän taisteluvarustukseen tämä kilipi mainitaan, että se ei ole tekojen kilipi. Eikä se ole minkään sisukkuuden kilipi, jolla torjuttaisiin ne pahanpalavat nuolet. Ja minä voin kuitenkin sanoa sen verran tällä omallakin paikalla, että niitä pahanpalavia nuolia on aika paljon tullut, että jos Googleen laitatte Mauno Mattila, niin tiedätte, että niitä nuolia on ilmassa. Jos tätä uskon kilipeä ei olisi, että on lujaa luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy, niin kyllä tämä olisi monta kertaa lävistetty nämäkin minun panssarini, mikä minä olen pukeunut Herran Jeesuksen Kristuksen. Mutta sitten hän jatkaa tässä. Luetanpa eteenpäin tästä. Tietäen, että hän, joka herätti Herran Jeesuksen, on herättävä meidätkin Jeesuksen kanssa ja asettava esiin yhdessä teidän kanssa. Tässä tulee mä, että ei tämä usko kuitenkaan, niin kuin, vaikka se on yksityisasia, niin se on myös yhteinen asia. Sillä kaikki tapahtuu teidän tähtenne, että aina enenevä armo yhä useampien kautta saisi aikaa runsaampaa kiitosta Jumalan kunniaksi. Ja tämä onkin iso asia. Mä tähän haluan ihan pysähtyä hetkeksi. Mulle tuli tuossa ihan yksi yö, olin niin kuin Herra neuvottelussa ja mietin näitä uskoasioita ja tekoja ja niin kuin katse alkoi siirtyä itseensä ja eihän me se mitään hyvää ole löydy siinä, niin yhtäkkiä tuli vaan se ajatus siinä, että mä oon uskosta pelastunut. Ja mä koin valtava kiitos alkoi, okei, siinä, että kiitos Jeesus, näinhän se on. Mä olin unohtanut, että näinhän se on, että minä oon uskosta pelastunut, että minä oon pelastunut, kun minä uskon Jeesukseen. Niin tämä katkaisee kahaleita paljon. Ja siitä tulee tämä Jumalalle kiitos tästä armon sanomasta. Niin sitten sanotaan tässä vielä, mä otan tästä vielä pari jaetta eteenpäin. Sen tähden me emme lannistu, vaikka ulkonainen ihmisemme menehtyykin, niin sisällinen kuitenkin päivä päivältä uudistuu. Sillä tämä hetkisen kestävä ja kevyt ahdistuksemme tuottaa meille iankaikkisen ja määrättömän kirkkauden ylenpalttisesti, siis tässä luodaan sitä valtavaa kuvaa. Meillähän on mahdoton ymmärtää näitä taivaallisiakkaan paljon, että uskon kautta me vähän voimme ymmärtää siitä autuaalisesta osasta, mutta tässäkin niin oikein tämmöisellä superlatiiveillä tai tämmöisellä tuodaan, että iankaikkinen ja määrätön ja ylenpalttinen ilo, mikä meillä on Herrassa siellä kirkkaudessa. Meille, jotka emme katso näkyväisiä, vaan näkymättömiä, sillä näkyväiset ovat ajallisia, mutta näkymättömät iankaikkisia. Ja sen on niin itse tässä uskonvaelluksessa huomannut, että perspektiivi on koko ajan kasvanut. Mitä enemmän on päässyt Kristukseen syvemmälle, niin ymmärtää isommassa kuvassa näitä asioita. On olemassa muutakin kuin justiinsa tämä päivä tässä nyt. Pystyy jo kahtoo, kun menee niin vuosien akselillakin joitakin asioita, mutta se näkymätön todellisuus. Usko on aina hengessä katselemista ja uskonnollisuus on lihassa katselemisesta. Me katsellaan näitä ajallisia asioita ja sitä näkyy yhä enempi tänä päivänä. Mutta sitten semmoinenkin, joka on ollut pitkä aikaa uskossa, niin sitäkin voi tulla uskonnollinen.
esimerkiksi tämmöinenkin väkevä, jolla oli musta hyviä puheita aikanaan, kuin Pasi Turunen. Niin hänkin tänä päivänä niin on tämmöinen teologia ja filosofia niin paljon tullut. Mä uskon, että hän on kyllä taivastiellä, mutta niin hänen puheensa, tässä oli esimerkkinä hänen uskon puolesta ohjelma, otsikko. Niin hänellä oli tämmöinen otsikko, että kuinka kristityt perheet onnistuvat siirtämään kodin uskonnollista perintöä lapsilleen. Minä toivon, että minun uskonnollista perintöä ei siirry yhtään lapsille, vaan se usko, joka minulla on, niin se saisi siirtyä. Mutta näin pikkuhiljaa tämmöiset uskonnollisuus, kirkollisuus ja tämmöinen alkaa, voi ottaa meissäkin valtaa. Ja mä tiedän itse sitten, kun mä olin, ennen kuin mä tulin uskoon, niin mä olin nimi kristitty. Ja mä en ole koskaan, niin kuin Jumalaa, etten olisi uskonut Jumalan olemassaoloon. Se on ollut varmasti aina, niin kuin monella ihmisellä, mutta se henkilökohtainen usko puuttui. Ja luonnollinen ihminenhän ajattelee, että hän pääsee hyvien tekojen kautta taivaaseen. Ja David Pausoni sanoo sillä lailla, että hyviä omia tekojakin on kaduttava Herra edessä. Sinun on riisuttava kaikki sun oma vanhurskaus. Sun on ymmärrettävä, että sä oot täydessä rappiotilassa suhteessa Jumala. Sinussa ei ole mitään hyvää, mutta Jeesus antaakin anteeksi kaikki synnit. Ja me armon kautta pääsemme tähän. Nimittäin tästä omista töistäkin. Meistä helposti tulee semmoisia, varsinkin kun vähän aikaa jo ollut uskossa, niin sitä rupeaa, tulee sillä nämä muotomenot ja suoritteet ja semmoinen määrätty liturgia rupeaa rakentumaan, niin roomalaiskirje tässä 4. luvussa puhuu tästä. Ja nämäkin on semmoisia, jos miettii, niin kuin askarruttaa tämä lain ja evankeliumin ero, niin tässä roomalaiskirjeestä, jos lähdet kulukkeen tästä 3. luvusta ja menet sinne, sanotaan luku 7, luku 8, niin tässä roomalaiskirjeen ytimessä, joka on antiikin ajan muuten pisin kirje, mitä meillä on säilynyt antiikin ajalta. Tämä on hirveän pitkä tämä roomalaiskirje, niin kuin historiallisesti pitkä kirje. Puhutaan, niin kuin monet uskoo, että tämä roomalaiskirje on niin kuin Paavalin se niin kuin huipputeos tai semmoinen. Niin kuin, sille on joku hienompi kirjallinen ilmaisu, kun se on joku magna kun joku, tai joku tämmöinen, siis tämmöinen magnus opus, tämmöinen huipputeos häneltä, niin tämä ydimessä on usko. Uskon kautta tuleva vanhurskaus. Ja täällä kuvataan roomalaiskirjeessä 4. luvussa, mä otan tuosta jakeesta 3. Sillä mitä Raamattu sanoo, Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Tuohonkin mä pysäyn sen verran, että tuossa oikeasti pitäisi lukia niin kuin vanhassa Bibliassa ja Kuningas Jaakon käännöksessä. Abraham uskoi Jumalan ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Tässä muuten tämä uskoi Jumalaa, niin tulee semmoinen ajatus, että hän on ollut hyvin uskollinen, niin Jumala otti sen taivaaseen. Eikö siihen, että hän uskoi, mitä Jumala sanoi. Mutta töitä tekevälle ei lueta palkkaa armosta, vaan ansiosta. Mutta joka ei töitä tee, vaan uskoo häneen, joka vanhurskauttaa jumalattoman. Sille luetaan hänen uskonsa vanhurskaudeksi. Siis Jumala katsoo, että sinä olet uskossa, sinä menet taivaassa. Ja tämä, että kun se ei ole minusta kiinni, niin käykin sillä lailla, että tulee niin täyteen iloa, että rupeaa näitä tekojakin tulee. Mutta jos sinä yrität tekoja itse pinnistellä, että sinä pääsisit siihen rauhaan, niin sinä kadotat se uskonkin sitten. No, sitten tässä on semmoinen vaaransakki meillä tässä uskossa. Nimittäin kristittyhän on ainoa, joka on todellisesti vapaa. Sinulla on vapaa valita, meetkö sinä synnin tielle vai seuraatko sinä Herraa. Mutta uskosta osaton ei voi valita, hänen on pakko seurata sitä, niin kuin me kaikki tiedämme, kun olemme maailman tiellä olleet, niin se oli vaan pakko mennä niiden himojen ja halujen ja mielitekojen mukaan. Mä tiedän semmoisiakin veliä, jotka sitten on yritellyt parannella sitä omaa elämäänsä ennen uskoon tuloa, ja ei siitä vaan sitten tuu mitään, mutta kun Jeesus ilmestyy, niin katkia ne kahaleet. Ja tästä Galatalaiskirje sitten meitä muistuttaa 5. luvussa tästä uskonnollisuuden vaarasta. Täällä sanotaan jakeessa 13, Galatalais 5.13, te olette näet kutsutut vapauteen, veljet.
älkää vain salliko vapauden olla yllykkeenä lihalle, vaan palvelkaa toisianne rakkaudessa. Ja sama luku aloittaa tällä vapauteen, Kristus vapautti meidän. Pysykää siis lujina, älkää antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Eli me voidaan itse vapaaehtoisesti mennä semmoiseen uskonnolliseen harjoitukseen, että me kohta huomaammekin, että me olemme kahalleissa. Ja se vapaus katoaa siitä. Mä muistan itse, kun mä menin menestysteologiaan ja sieltä Jumala armossaan vapautti, niin hebrealaiskirjeen 4. luku tulee vaan tässä mieleen, otan tähän väliin. Niin tämä siunasi minua tavattomasti. Tällä 4. luvussa sanotaan tällä lailla jakeessa 10. Sillä joka on päässyt hänen leponsa, siis ei minun lepoon, vaan hänen lepoon, siis Jeesuksen Kristuksen lepoon. Hänen lepoon, hänen, niin kuin ikään kuin hänen paikallensa, joka on päässyt hänen leponsa, on saanut levon teoistaan. Hänkin niin kuin Jumala omista teoista. Kyllä mä muistan, kun meikäläinenkin oli kuule semmoinen raktaattiautomaatti ja kävi joka kokouksessa. Mä olin koko viikolle järjestänyt, että joka päivä oli hengellinen tilaisuus. Ja, niin kuin kahtokaa, vaikka Jehovan todistajia, kuinka ahkeroita ne on. Ja menee konekivääritekniikalla tuolla. Hirveänä on puuhaa, mutta ei lihaa mitään hyödytä. Henki on, joka tekee eläväksi. Niin tämä, kun mä sai vapautua sieltä, niin se hiilihanko mies, joka ajoi mua pakosta liikkeelle ja suorittaa ja yrittämään, niin sai löytää sen levon, että minä olen Jeesuksessa. Hän on jo tehnyt kaikki. Kyllä tässä sittenkin on ahkeroitu, mutta tässä tästä ahkeroinnistakin sanotaan seuraavassa jakeessa, ahkeroimme siis päästä siihen lepoon, ettei kukaan lankeasi seuraamaan samaa tottelemattomuuden esimerkkiä. Eli meillä on se ahkeroiminenkin sitten. Mutta sitten kun ihminen menee tämmöiseen suoritteisiin, niin tuossa kuuntelin erästä vanhaa baptistipastoria. Minä nyt jätän nimen mainitsematta, mutta se oli oikein kovassa kiihkossa saarnas lakia. Ja se niin kuin saarnas sen varmasti sen viimeisenkin syntisen niin armusta ulkopuolelle. Että ei varmasti jos löytyy yhtään kuule sinusta naarmuakaan, synnin hajuakaan, niin et varmasti ole pelastuksessa. Ja se oli niin armoton sanoma, niin suorituskeskeinen sanoma kuin voi olla. Ja minä kuuntelin sitä. Mä kyllä tykkään kuunnella semmoisia suolaisia ja kovia puheita, mutta tämä meni sille alueelle, että se oli ihan käsky käskyn päälle, läksy läksyn päälle. Ja nytkö sitten ruvesi hakemaan hänestä tietoja ja muita, niin tämä saarnaaja on kavonnut sitten niinkö ilmavaiva Saharaan, sanotaan, että ei mitään tietoja mistään, ei mistään löytynyt tästä henkilöstä. Mä luulen, että suuri lankeemus käynyt. En tiedä, mikä on käynyt, mutta siellä, missä laki on, siellä on syntikin. Ja tämä on hyvin, hyvin ongelmallista sitten. Ja tämmöinen, niin kuin aina kun meillä on joku hengellinen ongelma, niin se on aina ongelma meidän uskossa. Ja täällä kolossalaiskirjeessä, anteeksi, Tiituskirjeessä, Paavali kirjoittaa sitten, nämähän on niin kuin pastoraalikirjeitä, nämä Timoteuksen kirjeet, Tiituskirje, Filemonin kirje, erityisesti semmoisia, jotka haluaa olla hengellisessä työssä, niin kannattaisi lukea näitä 4 kirjettä tässä vahvastikin. Mutta Tiitukselle, jolle sitten ohjeistetaan seurakunnan toiminnasta ja opetuksesta, niin täällä sanotaan tällä lailla Tiituksen kirjeen 1. luvussa jakeessa 13. Tämä todistus on tosi. Sen tähden nuhtele heitä ankarasti, että tulisivat uskossa terveiksi. Ja sitten kerrotaan jotakin harhoja, jotka liittyy, jotka vie pois uskosta. Eivätkä kiinnittäisi huomiota juutalaisiin taruihin, eikä totuudesta pois kääntyvien ihmisten käskyihin. Eli siis tulee tämmöisiä ylimääräisiä käskyjä ja perinäissääntöjä ja sitten tämmöisiä erilaisia taruja, mikä rupeaa kiehtomaan ihmistä. Niin nämä voi tämä ihmisen uskon tehdä sairaaksi. Ja aina, jos meillä on usko kunnossa, niin kaikki muukin on kunnossa. Ja tämä uskohan on usko Jeesukseen Kristukseen. Usko ristin sanomaan, usko evankeliumiin, usko siihen armoon, joka tulee Kristuksesta.
Niin tämä on semmoinen, mikä vääristyy. Ja paljon on semmoisia uskonnollisia liikkeitä, joissa hyviäkin moraalisia opetuksia, on hyviä, niin kuin ihmiset on hyvin järjestäytyneet, ne saattaa jotakin kristillisiä perusoppejakin tunnustaa, mutta heillä ei silti ole tätä uskon opetusta, heillä ei ole tervettä uskoa. Ja näitä nyt tietenkin on esimerkiksi sitten, niin kuin mainin, noita lakihenkisiä, mutta sitten nämä katoliset, ortodoksit, Jehovan todistajat yhtenä, menestysteologit ja niin edelleen. Näissä on hyvin paljon, vaikka avioliittokäsityksetkin on melkein kaikilla kutakuinkin ihan oikein. Eikä minun tietääkseni mikään näistä niin virallisesti esimerkiksi hyväksy homoliittoja. Mutta sittenkin heidän usko ei ole tervettä, vaikka heillä olisi tervettä lain pykälääkin. Ja missään näistä ei ole tätä uskon kautta tulevaa vanhurskautta. Ja mä palaan nyt tuohon roomalaiskirjeeseen. Lyhyesti tuonne 3. lukuun. Siellä sanotaan tällä lailla, kun me julistetaan tätä evankeliumia, armon evankeliumia, joka tulee uskosta se pelastus. Niin kuin Jeesus sanoo siellä, että menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia, ja joka tekee hyviä tekoja, se pääsee taivaaseen. Ei. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu, mutta joka ei usko, tuomitaan kadotuksi. Niin se usko on siellä ratkaiseva. Uskoa piti ihmisille kehottaa, että usko Jeesukseen. Parannuksen teko on tärkeä, vesikaste on tärkeä ja on näitä erilaisia. Uskovien yhteys on tärkeä, Raamatun lukeminen on tärkeä, rukous on tärkeä, mutta mikä ei korvaa uskoa? Ei mikään muu, koska se on se lähtöpiste ja se on se päämäärä ja se on se elämä. Koska tämäkin, mikä uskonpuhdistuksessa oikeastaan avautui sitä roomalaiskirjeen ensimmäisestä luvusta, oli tämä, että vanhurskas on elävä uskosta. Siis koko meidän hengen elämä lepää siinä, että tämä usko on kunnossa, että me luotamme Jeesukseen. Se on aurinkoisena päivänä helppokin luottaa, mutta sitten kun tulee niitä vaikeita päiviä, tulee meille kaikille, joko sä teet omia virheitä tai joku muu tekee sinua vastaan väärin, niin silloin tarvitaan sitä uskoa ja tarvitaan sitä uskon kilpiäkin välillä, kun meitä haastetaan, niin me pysymme silti lujana siinä. No joo, tuosta roomalaiskirjeen 3. luvusta, niin tämä, kun on terve evankeliumin julistus, niin se aina ymmärretään tällä tavalla monesti väärin, niin kuin Paavali tässä sanoo. Ja miksi me, roomalaiskirje 3:8, ja miksi emme tekisi niin kuin herjaten syyttävät meidän tekevän, ja niin kuin muutamat väittävät meidän sanovan, tehkäämme pahaa, että siitä hyvää tulisi, niiden tuomio on oikea. Miten siis, olemmeko me paremmat? Emme suinkaan, mehän olemme edelleen osoittaneet, että kaikki niin hyvin juutalaiset kuin kreikkalaisetkin ovat synnin alla. Tämä uskon kautta tuleva pelastus laittaa myös se kaiken oma vanhurskauden riissuu tässä. Mutta huomaa tässä, niin jollakin tavalla joku rupii aina väittämään, että sä Mauno julistat tuolla uskon kautta tulevaa vanhurskautta, että sä julistat laittomuutta tai sä julistat, että saa mennä syntiin. Ja näin se aina, kun evankeliumi on terve, niin se ymmärretään, joku ymmärtää sen väärin, että se on liian helppo. Apostolien tekoja luetaan nyt jatkuvasti juutalaissyytti, että nyt ne tulee nuo tänne, nuo kaiken maan villitsijät, ja ne opettaa luopumusta Mooseksen laista ja ympärileikkauksesta. Että eikö näette meidän tärkeää näiden säädöksien kautta, että päästään taivaaseen? Eikö usko Jeesukseen? Se pitääkin aina ymmärtää liian löysänä niille, jotka todellisesti on uskossa. Ja siinäkin on tärkeää nähdä, että vaikka me torjumme harhoja ja tunnistamme niitä, ja erityisesti julistus on semmoinen, jossa pitää olla erittäin tarkkana, kun kuunnellaan, niin me emme täällä maan päällä kuitenkaan ole niin Jeesuksen asemassa, että me rupiamme täällä erottelemaan vuohia lampaisiin. Jätetään se työ Herralle, kun hän tulee, että hänellekin jää jotakin työtä. Mutta me täällä ajassa kuitenkin, niin meidän täytyy tämä uskoasia, niin kuin Paavali sanoi, että ankarastikin nuhdella, jos tästä viedään harhaan. Ja ihan rohkaisuksi uskoon. Semmoinen pieni tiedeartikkeli oli tuossa Tekniikan maailmassa. Muutama viikko sitten Tekniikan maailma kertoi tämmöisen, että tutkijat on havainneet kaikkien maailman kielien, on englannin kieltä, suomen kieltä, ruotsin kieltä, hebrean kieltä ja niin edelleen, niin kaikki välittää samalla vauhdilla informaatiota, noin 39 bittiä sekunnissa. Ei ole kovin suuri nopeus tämä
mutta että olipa sinä mistä tahansa kansallisuudesta ja kielestä, niin tutkijat havaitsi, ja mä lainaan tuota artikkelia, tutkimus viittaa vahvasti siihen, että kaikki kielet ovat kutakuinkin yhtä tehokkaita tiedon välittämisessä, vaikka niiden välillä on suuria kieliopillisia eroja. Eikö erikoista, kun Jumala on luonut kaikki kielet, niin ne lähettää samalla vauhdilla sitä informaatiota. Saattaa olla joku italialainen kovasti selittää ja kaikki pyörii siinä ja sitten on joku harvakseen murahteleva suomalainen ja sitä informaatiota tulee samaa määrää. Eikö ole ihmeellistä, että se ei kielestä riippu. Mutta näin Jumala on hyväksi nähnyt, kun hän luo kielet, niin hän ei ole rasisti sen suhteen. Mä oon samanlaisia, vaikka toiset vähän enemmän möykkää ja toiset vähän vähemmän, niin samaa vauhtia tulee. No, Johanneksen evankeliumista. Sitten täällä on tästä hyvistä teoista kysymys. Ja sieltä 6. luvusta, mulla ei tässä enää montaa ajatusta ole, mutta ihan pari otan vielä tässä. 6. luvusta, täältä jakeesta. Niin, täällä kysytään. Niillä on tämmöinen kysymys tässä näistä hyvistä teoista. Ja tämä on ihan niin kuin peruskysymys, että jos meillä rupeaa herää tämmöinen kysymys, että mistä minä saisin hyviä tekoja elämääni, niin se jo kertoo niin kuin siitä, että meillä on niin kuin lähtöpiste väärä. Ei meidän tarvitse niin kahtoa niihinkään, vaan Kristukseen, joka synnyttää meissä. Nimittäin tässä nämä kysyvät, jakeessa 28, Johannes 6. Niin he sanoivat hänelle, mitä meidän pitää tekemään, että me Jumalan tekoja tekisi. Nyt tulee se Jumalan teko tässä. Jeesus vastasi ja sanoi heille, se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettä. Eli tässä Jeesus laittaa tämän niin kuin avainasiaksi semmoisille, jotka etsii niitä tekoja, että uskot Jeesukseen. Niin se synnyttää niitä tekoja, kiitollisuutta. Tämä uskon henki, kiitos Jeesukselle. Ja kun tuohon Johanneksen evankeliumiin mennään, niin sitten täällä on tämä väärä usko, josta mä otan pari esimerkkiä vaan ihan lyhyesti. Johanneksen evankeliumin 2. luvusta, sieltä jakeesta 23, Johannes 2 ja 23. Mutta kun hän oli Jerusalemissa pääsiäisenä juhla-aikaan, uskoivat me monet hänen nimensä nähdessään hänen tunnustekonsa, jotka hän teki. Ja muistakaa tässä, että kerran tulee Herra eteen suuri joukko, jotka tulevat sanomaan, että emmekö sinun nimessä tehneet sitä ja tätä ja tuota. Suuria ihmetekoja. Niin tässä on näiden ihmeiden kautta, ne uskovat hänen nimeensä. Ne uskovat, että onpa väkevä nimi tuossa Jeesuksessa, että sitä hokemallakin voi saa asioita aikaiseksi ja niin edelleen. Mutta miten, onko tämä pelastavaa uskoa, niin jos se usko on tämän suuntaista, että se perustautuu ihmeisiin, niin tässä sanotaan näin nämä 2 viimeistä, että mutta Jeesus itse ei uskonut itseänsä heille sen tähden, että hän tunsi kaikki eikä tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, sillä hän itse tiesi, mitä ihmisessä on. Niin minua oikein tämä pysäytti, että Jeesus ei uskonut itseänsä heille. Jeesus ei avannutkaan sydäntänsä, kun ne innostui näistä ihmeistä ja näistä, ja missasivat se evankeliumin ydinasian. Ja kun minä menin menestysteologiaan, niin se ensimmäinen asia, joka minulla vääristyi, niin oli usko. Ja se on mua hämmästyttänyt, kun mä myöhemmin luin niitä Kenneth Haginin oppeja, niin mä hämmästyin, että hänellä oli sama henki kuin minulla. Ja samat väärät opetukset, hän opetti niitä. Se oli aivan yliluonnollista. Ei mulle tarvinnut niitä varhoja kukaan tuonut ulkoa päin, vaan se henki alkoi johtaa minua harhaan. Ja sitten mä sain kirjoista vahvistusta niihin, mutta tämä usko muuttui. Sitä uskosta tulikin voimaa. Ja se oli semmoinen voima, jota minä käytän, semmoista niin kuin taikanappi siinä. Mutta se oli uskoa ilman Jeesusta, niin kuin eräkin näistä uskonliikkeen opettajista, jotka niin paljon mukava puhuvat uskosta, ja silti ne ilman uskoa pysty järjestämään jotakin tilaisuutta ilman pääsymaksua. Mutta joka tapauksessa niin usko ilman Jeesusta on taikausko. Ja tämmöisestä uskosta Jeesus katoaa. Jos se on näihin ihmeisiin tai mitä Jeesus tekee, niin tässä käy niin, että Jeesus ei uskonut itseänsä, ei. Minä olen siitä kiitollinen, että Herra ei varmaan minua kokonaan koskaan hyljännyt siellä harhan retkellä.
pysyi varmaan vielä siellä harmaajan vyöhykkeen sisällä, mutta minä tiesin kyllä sen toisen hengen, joka ei ollut uskohenki, vaan uskonnollisuuden henki. No sitten, kun nähdään tämmöistä, no joo, otetaan toinen kysymys. Toinen, joka voi olla uskoesteenä, löytyy täältä Johanneksen evankeliumista niin edelleen. Johanneksen 5. luvusta, sieltä vaan yksi jae 44. Kuinka te voisitte uskoa te, jotka otatte vastaan kunniaa toinen toiseltanne, ettekä etsi sitä kunniaa, mikä tulee häneltä, joka yksin on Jumala? Eli tämmöinen seurakunta, jossa otetaan toinen toiselta kunniaa ja kukitellaan ja kiitellään toisia, niin siellä on hirveän vaikea uskoa. Jeesus sanoi, että kuinka te voitte uskoa, jos teillä on ihmiskunnia etsimistä. Tämä on hirveän vaarallinen asia. Ja tuossa Helsingin Sanomat taas, meillä on tässä tämmöinen lehtiartikkeli tässä, mutta Helsingin Sanomat 8.9. kirjoitti tänä vuonna 2019 tämmöisestä, joka Seinäjoellakin vaikuttaa kuin Home-seurakunta. Niin siitä otsikolla, kun vanhemmat laulavat ylistyslauluja diskovalojen alla, seurakunta vie lapsensa hoploppiin. Minusta tuntuu, että tämä aikuisten hommipuolikin taitaa olla sitä hoploppia. Tällainen on nuoria aikuisia houkutteleva home search. Se todella houkuttelee tämmöiset vaihtoehdot meitä. Ja sitten tästä lainaus tuosta artikkelista, niin oli minusta järkyttäviäkin havaintoja, mitä he kertovat itse siinä nämä vetäjät ja muut. Täällä vetoavat menevä toiminta, vauhdikas musiikki, erilaiset puheet ja rentous. Toiminta rytmittää omaa arkea ja yöelämässä käynti on jäänyt vähemmälle. Siis ajattelee, että saattaa olla, että jollakin on tippunut jopa siitä, että käy joka viikko juopottelemassa, niin joka toiseen viikkoon, kun saa käydä välillä pilettämässä. Mutta tämmöistä tällä hommissa ja sitten tämä suhde Raamattuun, huomakkaan. Se kuinka se kuinka kirjaimellisesti Raamattua haluaa tulkita, on jokaisen oma asia. Ei meillä rukoilla, että joku voisi parantua homoudesta. Se olisi jo pahaa väkivaltaa. Me jätämme kaikki nuo asiat Jumalalle. Ja näin puhutaan, jos etsitään ihmiskunniaa. Ei kyllä se ole väkivaltaa, että me emme kerro, että on tehtävä parannus. Ja uskottava se evankeliumi, joka on syntisille tarjolla. Ja pitäisi tulla ihmisten syntisiksi. No sitten tästä on rakennettu teologiakin tämän ihmiskunnian rakentamisen ympärille, joka oli tämä toinen ongelma siinä. Siinä jo se ensimmäinen ongelma oli tämä ihmeiden etsiminen, että Jeesus ei usko, semmoinen usko ei löydä Jeesusta, niin tämä ihmiskunniasta, niin tästä on rakennettu niin kuin menestysteologia, joskus kutsutaan kunnian teologiaksi. Niin Wikipedia kertoo kunnian teologiasta tällä, ja tämä perustuu ihan ihmisajatuksille. Kunnian teologia on kristinuskon sisäinen uskon ajattelu, jota voidaan jollain tapaa pitää ristin teologian vastakohtana. Kunnian teologia nimittäin opettaa, että toiminta ja teot ovat parempi kuin kärsimys. Kunnia parempi kuin risti, voima parempi kuin heikkous, viisaus parempi kuin tyhmyys ja hyvää yleisesti parempi kuin paha. Ja tässä me näemme niin kuin tämän eron tässä kunnian teologiassa, miten se etsii näitä, mitä ihminen etsii. Eli puhekin on sitä, mitä ihminen haluaa, eikä sitä, mitä hänen tarvitsee kuulla. Ja uskohan on hirveän vaikea ottaa siinä vastaan. Ja monet pähkäilee näitä uskoasioita vuosikausiakin. Se johtuu siitä, että meillä sisäänrakennettuna on lakijärjestelmä jokaisessa. Pieni lapsikin oma tunto kolkuttelee, kun hän varastaa jotakin, vaikka isältä tai äidiltä. Niin se rupeaa kolkuttelemaan. Mutta sitten, no minä otan tuosta Johanneksen evankeliumista ihan lyhyesti. Se oli 4. luvussa yksi semmoinen kohta. Ja tämä oli tästä uskosta. Tämmöinen, missä on oikeastaan kaksi virhettä, sitten mulle niin avautui tästä. 41-42 jakeissa sanotaan, ja vielä paljon useammat uskoivat hänen sanansa tähden. Ja he sanoivat naiselle, emme enää usko sinun puheesi tähden, sillä me itse olemme kuulleet ja me tiedämme, että tämä totisesti on maailman vapahtaja.
No tässä oli tämmöinen sisar, joka todisti Jeesuksesta. Ja hän oli innokas niin kuin evankelista. Mutta sitten kun tänne tuli Jeesus ja apostolit ja ne ruvesi julistaa Jumalan sanaa, niin paljon enempi usko. Ja tässä on semmoinen kaksi virhettä, mitä tehdään monesti. Evankelista tekee sen virhe, että ne korostaa omaa todistusta yli sanan. Mutta sitten tämmöiset sanasaarnaajat, niin ne tekee taas sen virhe, että ne korostaa teologiaa yli ilmestyksen. Ja näissä mennään kummassakin, tarvitaan tätä molemmaa, tarvitaan tämä sisar, joka täällä innokkaasti todisti, mutta koskaan sitä ei pitäisi tehdä sillä kustannuksella, kun mä tiedän monissakin paikkoin, varsinkin helluntaalaisuuden parissa on semmoista, että on kovasti uskoontulotodistuksia, mutta se itse sanansaarna saattaa jäädä uupumaan. Ja tässä sanottiin, että ja vielä paljon useammat uskovat hänen sanansa tähden. Se on niin kuin, se piivi on oltava se sana. Siinä. Silloinkin kun minäkin todistin ja minäkin tässä puheessa tuon aina joskus omaa todistusta esille, niin minä en rakenna sen varaan tätä, vaan siihen mitä minä olen saanut tässä Herran neuvottelussa paikkoja tähän. Ja näistä aina, aina jotakin kirjoita ylöskin, mutta monesti näistä jää sitten paljon asioita käymättä, kun henki muuttaa tämän minun puheeni uusiksi. Mutta sitten semmoinen luonnollisen ihmisen yritykset uskoon. Niin kuin omilla pinnistyksillä, omilla teoilla tai päästä semmoiselle paikalle. Joku hirveän paljon yrittää parannuksen tekoakin tehdä elämässään, että löytää sen rauhan. Ja kun heidän tarvitsisi vaan uskoa evankeliumiin, että Jeesus on kuollut heidän tähdänsä. Niin täällä on tätä omaa yritystä mulle niin kuin avautu tässä. Jeremia 5. Jeremian kirjasta. Ja tämä on semmoinen kans, mitä minä olen monesti lukenut siinä, koska täällä on hyvin ajankohtaista profeetallista sanaa. Mutta menemättä nyt tuohon profeetalliseen puoleen se enempää, niin tässä viiennessä luvussa, otan tuosta jakeesta 19. Ja kun he kysyvät, miksi Herra meidän Jumalamme on tehnyt meille kaiken tämän, niin vastaa heille, niin kuin te olette hyljänneet minut ja palvelleet vierailta jumalia maassa, niin niin täytyy teidän palvella muukalaisia maassa, joka ei ole teidän. Tämähän on Suomen kohdalla toteutunut. Mehän palvelemme muukalaisia joka maassa, joka ei ole enää meidän, hyvin paljolti. Mutta sitten tässä näin Jumala yrittää herätellä ihmisiä näkemään tuo oma epätoivoisen uskonnollisen yrityksensä petoksen. Julistakaa tämä Jaakobin huoneessa ja kuuluttakaa se Juudassa sanoen, kuulkaa tämä te tyhmä ja ymmärtämätön kansa. Te, joilla on silmät, mutta ette te näe, joilla on korvat, mutta ette te kuule. Joskus tuntuu saarnaajan paikaltakin, että näin käy, mutta siltikin minä tiedän, että kiitos Jumalalle on niitä, joihin Pyhä Henki puhuu. Ja joskus se on vika toki puhujessa meissäkin. Tässä sanotaan, että ettekö pelkää minua, sanoo Herra, ettekö vapise minun edessäni, joka olen pannut hiekan meren rajaksi, ikuiseksi määräksi, jonka ylitse se ei pääse. Ja vaikka se kuohuu, ei se mitään voi, ja vaikka sen aallot pauhaavat, eivät ne sen yli pääse. Tiedätkö tässä, niin kuin itse kun on meren rannalta ja näkee ne meren aallot, kun ne pauhaa siellä ja ne toistuvasti yrittää päästä, mutta aina se kallio on esteenä tai se hiekka on esteenä. Meri ei koskaan pääse ylite. Koko ajan semmoista jatkuvaa eestakaisin yrittämistä, niin kuin kuminauha olisi jalassa kiinni. Niin semmoinen uskonnollisuus tekee tämmöistä, että sä yritä pinnistää ja tuntuu, että sä pääset melkein sinne perille rauhaan, niin taas se aalto vetää sen syvälle ja taas sä yrität uudelleen ja taas se vetää takaisin. Ja Raamattuhan kuvaa, että jumalattomat ovat kuin meri, joka ei voi rauhoittua. Niin tämmöinen oma yritys, niin se mulle niin kuin piirtyi tuosta jakeesta. Tuo meren aallot, jotka kuohuu ja ei pääse. Mutta sitten mennään tänne ihan loppuun. Ja täällä Johanneksen evankeliumista. Tämä avaan Johanneksen kirjeestä. Tämäkin on hyvin vahvasti uskoa puolustava kirje ja semmoisia harhojakin käsittelevä kirje. Esimerkiksi täällä tullaan kirkkaasti kolminaisuusoppi esille, mutta siihen menemättä niin tässä ensimmäisen Johanneksen kirjeen 5. luvussa alussa sanotaan näin. Jokainen, joka uskoo,
että Jeesus Kristus on Jumalasta syntynyt. Ja jokainen, joka rakastaa häntä, joka on synnyttänyt, rakastaa myöskin sitä, joka hänestä on syntynyt. Siitä me tiedämme, että me rakastamme Jumalan lapsia, kun rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjänsä. Huomaa, että tässäkin tulee ensin, kun rakastamme Jumalaa, niin on sitten se rakkaus toisiinkin eikä toisinpäin. Sillä rakkaus Jumalaa on, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Ne oli nämä Jeesuksen jättämä rakkauden kaksoiskäsky, rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Sitäkin ajatusta aina hyvä välillä puntaroida. Ja sitten kerrotaan tästä meidän uskosta. Onko se vähäpätäinen asia? Ei. Sillä kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on maailman voittanut. Meidän uskomme. Kuka on se, joka voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika? Siis ajattele, koko maailma, kaikki maailman asiat, mitä sä voit maailman henkeä kuvata, kaikki paholaisen valta, kaikki, se katkeaa siinä, kun sä laitat uskosi Herraan Jeesus. Niin tämä usko, se menee voittaa kaiken, koko maailma. Ja sen takia mä uskon, että paljon meidän ongelmista seurakunnassa on tänä päivänä, että tämä usko on niin paljon vääristynyt. Sitä toisaalta väännetään armoa irstaudeksi ja toisaalta lakihenkisyyttä, kun ei tuoda tätä todellista uskon ydintä ja tätä luottamusta Herran Jeesukseen. Mutta kun tämä on niin hirveä helppo, että jos tähän pitäisi pikkusen laittaa jotakin lisää pykäliä, niin tämä paremmin uskottaisi. Mutta luonnollinen ihminen, se on hullutus uskoa, että se sana rististä, kun sitä julistetaan ja ihmiset uskoo, että tuo on totta. Minä uskon Jeesukseen, hän ottaa sen uskon vastaan. Niin katkiaa kaikki kaalleet ja me saamme sen rauhan. Ja vielä yksi semmoinen paikka, mihin mä päätän, tämä löytyy ilmestyskirjasta. Mä haluan nyt viedä sitä uskon näköalaa, koska usko katselee niitä näkymättömiä, eikä näkyväisiä. No, mä luen tuossa, kun haetta sen paikan siitä Raamatusta, niin sillä väliin yhden tuossa Jesaja 3:2 jake, joka minua siunasi tällä, nyt löytyy nämä kahdenlaiset uskovaiset. Tässäkin pöydässä mä uskon, että löytyy tämmöisiä kahdenlaisia. Tämä Jesaja 32:20 sanoo, onnelliset te, jotka kyllyvätte kaikkien vetten vierelle. Sä oot hyvin onnellinen, kun sä teet kylvötyötä Herralle. Ja laskette härän ja aasin jalat valtoimina kulkemaan. Jalakoihin tuli evankeliumisaappaat. Niin huomaa, on näitä härkäuskovia ja aasiuskovia. En tiedä, toiset on meistä vähän uppiniskasia ja toiset on semmoisia härkäpäisiä. Ja minä en tiedä kumpaa, kun veli Mattila tulee, minulla on semmoinen oma ajatus, mutta meitä on vähän näitä härkiä ja aaseja, mutta ne on kumpikin työvälineitä. Härkä on niin kuin se vanha-aikainen rattori siinä ja aasi on sitten se vähän niin kuin vanha auto siinä, jos ajatellaan näin. Tarvitaan autoja ja tarvitaan rattoreita. Toiset kuljettaa toisia ja toiset tekee sitten muuta työtä. Mutta mennään tähän uskon näköalaan, mihin minä haluan päättää tämä Jesaja 21. Täällä on uusi Jerusalemi, taivaallinen näköala, ja tämä on hirveä siunaava tämä ilmestyskirjakin, jota tänä päivänä ei lueta, niin täällä kerrotaan taivaasta. Ja minusta tämä autuaallinen osa, meilläkin tärkeää nähdä, kuinka valtava, mihin tämä usko vie lopulta. Tässä sanotaan näin, mä otan jakeesta 21, tästä voisi lukea pidemmästikin, mutta siellä sanotaan näin, ja ne 12 porttia. Olivat 12 helmeä, kukin portti oli yhdestä helmestä ja kaupungin katu oli puhdasta kultaa, ikään kuin läpikuultavaa lasia. Mutta temppeliä en minä siinä nähnyt, sillä Herra Jumala kaikkivaltias on sen temppeliä karitsa. Siis ajattele valtava kuvaus tuosta uudesta Jerusalemista, ei mitään kirkkoja, vaan Herra itse on siellä. Mehän saamme uskon kautta jo hänessä asua. Ja sitten tämä, miten tämä jatkaa. Eikä kaupunki tarvitse valoansa aurinkoa, eikä kuuta, sillä Jumalan kirkkaus valaisee sen ja sen lamppu on karitsa. Tänäkin päivänä, kun ihmiselle syttyy se lamppu, niin kuin, mä sanon, että kun uskoon tuli, niin se on niin kuin pimeydessä lampun laittanut päälle ja kaikki niin kuin yhtäkkiä kirkastuu. Niin se tämä lamppu on Jeesus, karitsa. Ja kansat tulevat vaeltamaan sen valkeudessa, ja maan kuninkaat vievät sinne kunniansa. Nämä, jotka antaa kunniansa pois, ne todella saa sitten sen kirkkaudenkin. Eikä sen portteja suljeta päivällä, ja yötä ei siellä ole. Kirkkaus
ja sinne viedään kansojen kunniat ja kalleudet, eikä sinne ole pääsevä mitään epäpyhää, eikä mitään kauhistuksen tekijää, eikä valhettelijaa, vaan ainoastaan ne, jotka on kirjoitettu Karitsa elämänkirjaan. Ja ystävä, jos sinulla ei ole vielä varmuutta, että onko nimi kirjoitettu Jeesuksen verellä sinne taivaalliseen kirjaan, niin minä kehotan uskomaan sinua evankeliumin ja kääntämään sydämesi Jeesuksen puoleen, rukoille ja pyydä häntä elämääsi. Aamen.